Ja tässä siis seuraavan ryhmän hevoset. Numerolla 417 esiintyy Tamma Pojiksen Marilyn. Hevosen isä on Roomeon Poju, emä Ulriikka ja emän isä Kihin Uljas. Hevosen on kasvattanut Sanna Heikkilä, sen omistaa Janika Joutsenvuori ja sen esittää tänään askelajikokeessa Petra Mattila. Numerolle 417 Pojiksen Marilyn. Tyypistä todetaan, että sillä on hyvät tyypit, suurilinjainen, pisteitä 8,5. Pääkaula ja runko osastosta todetaan, kuntoluokka on sopiva, mutta ylälinja saisi olla lihaksikkaampi, pystylapa, hyvä säkä, pitkä lanne, luisu, lihaksikas lautanen, ylös kiinnittynyt häntä, pisteitä 8,0. Jalat ja liikkeiden säännöllisyys, kapea kyynärvarsi ja koipi, sivusta melko hyvä asentoiset jalat, ahtaat käyntiliikkeet, suorat kohtalaiset raviliikkeet ja etujalat hajajalkaiset, pisteitä 8,0. Käynti on melko suurta, mutta siinä on ajoittain puutteellinen eteenpäin pyrkimys ja niukka yliastunta, epävakaa rytmi, pisteitä 6,5. Ravissa on hyvä perusrytmi, hevonen vielä melko voimaton, eli ei pysty esittämään rytmin vaihtelua, pisteitä 6,8. Laukka on voimatonta, vasen ajoittain kaksitahtista, oikea laukka on parempi, tasapaino ei vielä riitä tempon vaihteluihin, pisteitä laukasta 6,6. Ja ratsastettavuuden osalta todetaan, hevonen on melko iso ja tarvitsee tasapainoa ja voimaa, jotta rytmi askelajeissa ja muoto säilyy. Ja ratsastettavuudesta pisteitä 6,5.